Mihin on voinut tämä Lersso jäädä? Kun sen piti vaan mennä sanomaan, että minä en pääse. Just niin, se on nyt iski karmea epäilys. Joo, niin se täytyy olla. Lersso on vietellyt minulta Elisabetia ja nyt ne suutelee jossain. Tapaa minut, Artikainen! Turpa kiinni. Anteeksi nyt vaan, mutta kun sä et ymmärrä meikäläistä. Kun meikäläinen rakastui, niin siitä tannertamiseen ja aitaa kaatuu. Kuule, nyt sä menet ja soitat sille. Jos Lörsson on siellä, me mennään ja tapetaan se. Hyvä idea. Ei minä voi soittaa, sehän tuntee äänen. No totta kai se tunti, jos sä soitat sillä sanot kuka olet. En minä soita sinä. Hyvä on tehdä työjaku. Sinä soitat, minä tapan. Kuulostaa reilulta. No voi hyvänen aika, kello tulee jo 23 eikä isiä vieläkään kuulu. Niin, on nämäkin kihlajaiset. No niin, nyt isi varmaan soittaa. Halo? Puhutaan Suomen Gallupista, hyvää iltaa. Anteeksi vaan, että soitellaan niin myöhään. Ei se mitään. Ei se ollutkaan isä. Niin? Tehtää vaan sellaista Gallup-tutkimusta, mitä ihmiset tekevät tähän aikaan kotona. Mitä esimerkiksi neito tekee? No, tässä vaan istuskellaan äidin kanssa. Vai niin? Vai äitin kanssa? Ettei vaan satu sillä äitillä olemaan semmonen matala ääni ja parrat sänki leossa. Ei suinkaan. Kuinka niin? No se on taas tämä Gallup, kun kyselee, te vaan vastailette. Aha. Niitä rupeeko totuus irtoilemaan vai tarvitaanko kovempia otteita, tää? Mitä? Niin, että kuka siellä on ja mitä siellä tehtää? No täällä on vaan äiti ja me vaan istutaan. Vai niin? Ettei vaan satu olemaan se äitin nimi Lerssen. Älä nyt helvetti nimiä sano. No hyvä on, ei sanota nimiä, mutta mikäli tämä äiti käy kiinni ja alkaa suutelemaan, niin huutakaa poliisia. No niin, selvän teki. Lörsson on siellä. Ei Lörsson, vaan äiti on siellä. No totta kai se niin sanoo. Jos olisi suoraan sanonut, että Lörsson on siellä, niin mä olisin uskonut, mutta nyt kun se alkoi kiertelee, niin en usko. Siis mitä et usko nyt? No sitä, että se ei ole siellä. Anna sanoa nyt siis että onko Lörsson siellä vai eikö ole siellä? Siis kumpaa sä et nyt usko? Anna sanoa nyt. No, nyt mä menin itsekin sittenkin ihan se...